Nyt jatkuu Bookiman ja yö 4. Jäijä. Katsotaan, mä pääsin tällä kertaa sen läpi. Tämän yön siis. Hello. Are you awake? Joo, olen. Hello? Kiitos, kun säikäytit. I think I heard something outside the window. Hello? No, ikkunan ulkopuolella on ainakin pöllö aika usein. Just the branches and the wind. Don't worry. Mä vaan tietysti, kun mä kuolin siihen, että se oli mun sängyn alla. Oi paska, se sai ikkunan auki. Mut niinku se on sängyn alla. Voiko se hyökätä sieltä? Minä en tykkää tästä enää. Mennä pois ikkunaltani. No niin, pois sieltä ikkunalta, kakapää. Se puhuu minulle puhelimen kautta. Ja tuosta äänestä minä en tiedä, mikä se on. Mikä toi nauru on se? Ei varmaan kuulu soittorasiaan! Lentokone, please. Oh, mistäs pelissä on kello? Ei. Ei mitään, ei se ollutkaan yö. Ei ku päivä. Aamu. Oi jes, tuli päivä, aamu, mikä lie, kello on 6, jee! Minä pääsin yö 4 läpi. Ja sitten olisi yö 5. Täällä on ilmeisesti lumimyrsky. Okei, ja tämä aloittaa heti kiusaamisen. Oikein urakalla. Yeah, the flashlight, stupid. Everyone knows the bogeyman is scared of light, so if you... Joo, mä tiedän, että se pelkää valoa, neiti hyvä. Just shine the flashlight, okay? Thank you, Elle. I'll sleep much better now. Just make sure not to fall asleep with it on, otherwise the battery will run out. Oh my god, missä välissä? Se sai jo tuon auki. Toi lamppu hämäs mua, kun se sammuu. Toi on kyllä paha. Huu, pois! Et tule sieltä ylhäältä minun kimppuuni paskiainen. Koska mulla on enää yksi patteri ja kello on mitä. Mä en tiedä mitä se on, koska mä en halua tuhlata mun pattereita siihen, että mä katon paljonko se on. Oi jes, mä pääsin sen yön läpi. Ilman, että mä otin pattereita kertaakaan. Failman iski jälleen olemalla iskemättä. Tai jotain sinne päin. No niin, ja tää on yö 6. Niin kuin kaikki näkee, saa nähdä miten vaikeaa tästä tulee Miten vaikeaa tämä tulee olemaan, osaan puhua. Hello. I'm sorry. What's wrong? I fell asleep with it turned on. Batteries are dead. Nyt se avaa kaiken paljon nopeammin. I think there's some more under my bed. He knows my flashlight's not working. He's coming. Miten se on ovella ja ikkunalla? Don't go near the window. What are you doing? Don't open it out. See, it's fine. Nothing's out here. It'll be that stupid owl again. Okei, joku tukehtuu. Se tappoi jonkun. Let her go, please. Please let her. Tai se hyökkäsi oikeastaan jonkun kimppuun, mitä mä nyt tuosta tajusin. Et varmana! Vut mikä... Alkaa tsa-mitaa! Se tuossa ikkunasta ovesta uhuu! Joo!
Ja joo, taskulampu, voitko päästä nyt ylös? Tää peli meni sitten tähän, että mä kuolen, kun tää valot saa. Joo, mä en tiedä mitä tossa kohtaa pitäisi tehdä, mutta... Okei, yövalo. Toi oli aika lähellä. Se oli melkein mun varpaissa kiinni äsken. Aina se saa jonkun asian auki. Mä en ymmärrä. Se oli mun naaman edessä jo. Herttinen. Voisitko päivä kultainen tulla jo? Minulla ei kestä enää hermot. Ui jes! Minä pääsin sen mahdottoman yön läpi. Onpas aito aurinko, se tulee mun ikkunalaudoista tai niistä, mutta ei kai siirä. No niin, ja tän yön nimi on Halloween, eli Halloween. Ja se ei kuulosta yhtään hyvältä, koska kyseessä on tämä peli. Hei, pois minun kaapistani! Vut, kuka sinä olet? Oh, kaunista! Okei. Okay. Se oli joku hullu. Ja nyt kun mä tässä mietin, niin tää tyttö on aika rautainen ihminen, koska tää valvoo kaikki yöt ja tuhlaa taskulampun pattereita hätyyttelemällä Boogiemania pois huoneestaan. Aika rautainen. Vut! Montako Boogiemania täällä on? Kaksi samaan aikaan. Just. Saa olla kyllä aika rautaset patterit, että tätä kestää. Aude! Mene pois! Monta kertaa sua saa valotella, että sä lähdet pois. Toi ääni kuulostaa jo piru pelottavalle. Mene pois minun korvani sisältä. Nouse äkkiä ylös. Meillä ei ole aikaa kurkotella niitä pattereita, vaikka oletkin turponainen ja valvot kaikki yöt hätyytele Boogiemania, niin silti. Mä en kyllä ymmärrä sinänsä, että jos tää oikeesti valvoo kaikki, että miten se jaksaa seuraavan päivän olla hereillä. Tyylillä. Valvon kaikki yöt ja hätyttelen Boogiemania seuraavan päivänä kouluun. Äkkiä ylös! Se oli minun selkäin takana melkein. Mutta mä sain melkein 3 patteria. Mene pois. 3 patteria ja mä tuhlaan ne näin. Hienoa. Tää peli ei niinkään oo pelottava. Tää peli on stressauttava. Oh what? Pääsinkö mä sen yön läpi? Oikeesti. Halloween yö pikemminkin. Surkeuksien yö, koska se ei ollut edes vaikea. Mun mielestä. Mä taisin päästä tämän pelin läpi. Ihme ja kumma, että ei tää ollutkaan niin vaikea kuin mä ajattelin aluksi, mutta joo. Ihan jees peli. Heippa.